Hakuintentit, no hakusanat ne ei ole vaan niinku hakusanoja, vaan niissä on aina joku intent takana, että se hakija, se joka hakee tietoa, niin se aina haluaa jotain. Se voi olla navigaatio-intent, eli jos se etsii jotain niinku brändiä, yleensä niinku nämä brändihaut on tällaisia, se etsii jotain brändiä, niin sitten se haluaa niinku päästä sinne sivulle, niin se ei halua tehdä mitään muuta kuin päästä sinne oikealle sivulle, eli Google sitten nostaa sen oikein brändin sivun sieltä. Ostointent, jos se haluaa etsiä tiettyä tuotetta tai tuotekategoriaa, niin yleensä Google sit riippuen hausta, niin yleensä se nostaa niinku tuotesivuja tai tuotekategoriasivuja, koska se kävijä haluaa niinku ostaa jotain, se haku sanoo, että se haluaa ostaa. Se voi vaikka olla brändisana plus tuote tai ihan vaan tuotenimi. Voi olla paljasjalkakengät tai Altra paljasjalkakengät tai Evo Barefoot Shoes kengät V13 tai joku tollanen. Mutta voi olla myös sit kaupallinen tutkinta intent. Silloin kun se vielä niinku tutkii vaihtoehtoja, se voi sitten olla esim. Mikä on paras vedenkestävä takki vaellukselle, niin sitten se tietää, mitä se haluaa. Se haluaa vedenkestävän takin vaellukselle, mutta se ei oikein tiedä vielä, että mikä merkki, ja se vielä niinku tutkii vaihtoehtoja, niin sitten yleensä sellaiset artikkelit voi nousta. Sitten viimeisenä informational intent, informaatio intent, se etsii tietoa jostain ja se haluaa oppia. Esim. Paljonko D-vitamiinia on kalassa tai paljonko kalaa pitää syödä viikossa. Se haluaa vastauksen kysymykseen, se haluaa tietää jotain tai oppia jotain. Ei välttämättä edes tällä kertaa halua ostaa mitään. Niin nämä on nämä niinku 4 perushakuintenttiä. Ja miksi nämä on niinku tärkeät sitten, että pitää muistaa, että jos miettii, että jos joku sivu ei rankkaa tietyllä sanalla, niin se intent voi olla väärä. Niin kannattaa tutkia, että millaiset sivut rankkaa siellä kärjestä ja sitten sillä sanalla ja sitten sillä tavoin voi vähän tietää, että mikä on se hakuintent tämän haun takana. Ja sitten tietää, että jos tuotesivuja rankkaa koko ajan, niin sitten tietää, että okei, mullakin pitää olla tuote, että se pystyy kilpailemaan ja rankata. Että esimerkiksi artikkeli sitten ei ehkä rankkaa. Joskus se intent voi olla myös mixed intent, eli erityyppisiä sivuja voi rankata tällä sanalla.